Tervetuloa mun kanavalle, mä oon Atte Leskinen. Tänään katsotaan tässä videossa vähän miten mä oon säätänyt mun Canon EOS R:n mulle sopivaksi. Mistä napista tapahtuu mitäkin, mitä asetuksia mä oon vaihtanut, että mä oon saanut sen toimia sellaisena, kun mä itse haluan sen mulle käyttöön. Mä toivon, että sä sait tästä videosta jotain irti, opit toivottavasti ehkä jotain uutta tai sait muuten vaan jotain vinkkiä, miten sä saat paremmin just sun kameran toimia sun käyttöös varten. Hyvä. Ei mitään. Käännetään kamera tuohon pöytää kohden, otetaan EOS R käteen ja ruvetaan tutkimaan vähän asetusvalikoita. No niin, eli mä ajattelin, että lähdetään ihan täältä menusta liikkeelle näistä ensimmäisistä valikoista järjestyksessä. Eli ensimmäisenä kuvan laatu. Tässä on, mulla on tällä hetkellä käytössä täällä, mä kuvaan yleensä aina ravina, mutta mulla on tällä hetkellä käytössä tää Zero, koska mä haluan ihan vaan testata. Mä luin netistä, että ton laatu on hyvin lähelle samaa, mitä niinku pitää aika pikselitasolle mennä, että niissä huomaa jotain eroa. Mulla on sen takia se nyt ollut tässä käytössä, että mä pystyn vähän vertailemaan, että minkä laatuisia ihan oikeasti ne C-RAV-kuvat on. Mutta mä tosiaan kuvaan ravina aika pitkälti aina. Dual Pixel Raville mä en ole nähnyt tarvetta tällä rungolla, koska se mihin mä sitä käyttäisin olisi se tarkennuksen hienosäätö kuvan oton jälkeen. Eli mitä tuo Dual Pixel Rav tekee, niin sehän antaa sulle sen mahdollisuuden siirtää pikselin parin verran tarkennusta kuvanoton jälkeen. Ne tiedostot on ihan järkyttävän isoja ja se ohjelmisto, millä niitä käsitellään, ei ole semmoinen, mikä mulla on normikäytössä. Eli ja tarkennus kun tällä laitteella osuu mihin pitää muutenkin, niin mä en ole nähnyt tarvetta käyttää sitä. Seuraavana täällä on tämä rajauskuvasuhde, eli täältä pystyt laittaa croppimoodin, jos haluat käyttöön. Itse en ole käyttänyt kertaakaan. Itse asiassa kerran käytin tätä 1.6 rajausta ihan vaan, koska halusin testata sen huhun, mitä oli, että 60 freimiä sekunnissa videokuvaus ei onnistu, jos on croppimoodi tai croppilinssi kamerassa kiinni, ja se piti paikkansa. Se ilmeisestikin johtuu siitä, että tässä laitteessa ei prosessorin teho riitä, eli se on lukittu pois käytöstä ihan vaan sen takia, että käyttö pysyisi varmana ja ei takkuilisi. Esikatseluaika mulla on yleensä aina pois käytöstä, varsinkin tällä rungolla, kun ei tarvitse tarkistaa, että osuuko se tarkennus mihin mä halusin, niin hyvin harvoin pidän sitä päällä. Se on kuitenkin, jos haluaa edellisen kuvan kurkata, niin tosi nopea painaa sitten tuolta play-nappia. Kuvanotto ilman korttia pois päältä ihan vaan sen takia, että jos kävisi niin hölmästi vanha-aikaisesti, että mä olisin lähdössä kuvaamaan ja olisin korttikoneeseen, niin mä huomaisin ennen ensimmäistä kuvanottoa, että ei hittoa, että äkkiä repusta varakortti kiinni. Objektin vääristymien korjausta mä en käytä, mä käytän sitä oikeastaan sit Lightroomissa, jos tarvitsee. Speedlightin ohjausta mä en käytä yleensä rungosta, vaan hoidan sen sitten noilla ohjaimilla. Sitten päästään seuraavana tänne isoherkkyysasetuksiin. Mä tykkään käyttää monesti automaattia silloin kun mä kuvailen ihan huvikseni eikä ole mitään kovin tärkeetä, niin mä käytän silloin automaattimoodia. Mulla on tää iso herkkyysalue, mulla on koko alue käytössä, eli 50 tonne 100 tonniin. En usko, että tätä isoa kannattaisi näin isoksi edes laittaa. Mulla tuo 40 tonnia on jo niin puuroisaa, ettei siitä isommaksi ikinä tarvii mennä, mutta jos se tilanne tulee eteen, jolloin ei ole väliä sillä, että onko siinä mössöä se kuva, mutta on kuva saatava, niin mä haluan, että mulla on se vaihtoehto auki. Automaatti isolle mä oon antanut tällaiset rajat 100-25 tonnia. Se on mun mielestä vielä hyvin siedettävä se 25 tonnia, jos valotus on muuten oikein. Lyhin suljin aika 125. Tässä on sen verran paljon pikseleitä tässä kennossa, että mä oon huomannut sen, että se perinteinen polttoväli tai muutettuna sekunnin 10 osiksi ei oikein toimi. Eli kun normaalisti vaikka 50 millisellä objektiivilla tämä 1.60 pitäisi olla enemmän kuin tarpeeksi, että tulee tarkkaa kuvaa, niin
kun tässä on sen verran isot ne kuvat, niin monesti huomannut sen, että niissä saattaa sitten kun yksi yhteen zoomaa, niin olla ihan pientä tärinää niissä kuvissa havaittavissa. Niin mä oon ihan suosiolla laittanut ton tonne 1.25, eli se ei pitäisi AV-moodissa kun kuvaa, niin sen lyhyempää sulin aikaa laittaa. Sitten seuraavat. Automaattinen valotuksen optimointi mulla on pois. Ensisijainen huippuvalotoisto mulla on pois. Nämä on sen takia, koska mä kuvaan ravina, niin nämä ei vaikuta raviin. Nämä vaikuttaa tonne JPG-kuviin, niin mä en niitä käytä. Ellei nyt ihan väärin ymmärrä. Valotuksen simulointi mulla on päällä. Mulla on tää päällä moodi. Tämä moodi taas sitten simuloi sen aukon myös, mikä sulla on käytössä. Mä pidän ihan päällä vaihtoehtoa, niin mä näen aina. Saan aina mahdollisimman hyvän valon, tarpeeksi valoa kennolle. Valkotasapaino mulla on automaatilla ihan semaisesta syystä, että mä kuvaan ravina. Mä pystyn sitä jälkikäteen säätää sit tarvittaessa. Pois lukien videossa sitä pitää välillä säätää. Aha, mitäs sitten? Pitkän valotuksen kohinan poisto. Suuren herkkyinen kohinan poisto, ne pitäisi offilla olla kaikki. Kosketuslaukaisu päällä. HDR-tila. Se on vähän hölmö. Se pitää aina sitten täältä valikosta käydä kaivaa, jos haluaa HDR ottaa. Mä itse yleensä manuaalisesti hoidan HDR, eli mä otan ihan haarukoin 3 eri valotusta ja sitten yhdistän ne jälkikäteen. Välkyinen poisto on mulla pikavalikoissa. Mä voin näyttää tästä ennen kuin mennään lopuksi vielä tarkemmin. Mulla on se täällä heti, eli jos mä kuvaan tilassa, jossa on se mahdollisuus, että on sellaiset valot, että välkyntä häiritsee mun kuvia, niin mä haluan, että mulla on se mahdollisuus, että mä pystyn laittaa sen nopeasti ja helposti päälle. Toinen, missä mulla on se, niin sama tää äänetön sulin, sen mä saan nopeasti vaihdettua myös tarvittaessa. Tarkennuspuoli. Mulla on Ensinnäkin AF-alueen koko, mä oon vaihtanut sen tähän pieneen, eli siinä on jonkun verran eroa tuohon normaaliin. Se on pikkasen pienempi. Mä tykkään itse aika tarkkaan. Mä käytän hyvin paljon pistetarkennusta, jolla mä pystyn itse määrittämään just sen nyt tietyn kohdan, mihin se tarkentaa. Manuaalitarkennuksen korostuksen asetukset. Tää mulla on päällä, eli tää on se niin sanottu focus peaking. Ja tää on ihan loistava keksintö peilittömisvehkeissä. Toimii myös vanhemmissa Canonin järkkäreissä, jos on esimerkiksi tuo Magic Lantern käytössä, mutta se ei toimi yhtä hyvin kuin peilittömissä. Sitä tekniikkaa, että minkä takia en tiedä sen enempää, eikä oikeastaan kiinnostakaan. Mutta mulla on se päällä asetuksena korkea ja punainen. Se toimii aika kivasti. Tarkennusopas on toinen hyvä, se antaa sen pienen, mäpäs näytän tosta, niin jos ei ole jollekin tuttu, eli kameran tarkennusmoodin mukaan se näyttää sulle, että milloin ollaan tarkennuksessa lähellä oikeeta. Ja tämähän ei toimi sen paremmin kuin mitä kameran oma AF-järjestelmä. Eli jos kamera ei itse tarkennusta löydä, niin silloin se ei myöskään löydä sitä, vaikka kuinka laittaisit manuaalisesti sen tolla kohdilleen. Tokihan se lukittaa, jos löydät sen tarkennuksen, mutta toi ei auta sua sitä löytämään, jos AF ei muutenkaan löytäisi. Näitä mä en oikeastaan ole säätänyt juurikaan, en ole huomannut tarvetta. Täällä vähän sama. No tarkennuksen apuvalon mä oon ottanut pois päältä. Mä kuvaan tapahtumia, häitä ja muita ja mä en halua sitten siellä, että käy niin, että mun tarkennuksen apuvalo häiritsee ja häikäisee ketään. Tai jos tilaisuudessa on vaikka videokuvaajaa tai muita valokuvaajia, niin mä en halua, että mun valo näkyy kenenkään kuvissa. Mä suosittelen sen kaikille, ketkä ei välttämättä sitä tarvii, niin nappaa se pois. Se häiritsee aika paljon, ja se näkyy muiden kuvissa. Jos satut samaan aikaan ottaa kuvan, kun toinen tarkentaa, siellä on sitten se rumapunainen valo hääparin naamalla alttarilla, niin se on aika persistä selitellä sitten, että miksi siellä on se. AF-tarkennuksen hakun, kun AF ei onnistu, se on päällä. Sitten rajoita AF-menetelmiä, eli tässä kamerassahan ei saa säädettyä nappeja niin, miten mä esimerkiksi Sony A7 III tykkäsin, että mulla oli AF, mä näytän. Eli mulla oli AF on-nappi täällä, tässä näin normaalisti, ja sen viereisessä napissa mulla oli sitten silmään tarkennus, eli pystyi valita kumpaa nappia painaa. Toinen oli se ensisijainen tarkennus, mikä mulla on valittuna asetuksista, ja toinen nappi oli se, tai toisesta napista se tarkensi sitten kasvojen tunnistuksella silmään aina, eli sitä ei tässä Canonissa suoraan saa, niin mä oon kiertänyt sen sillä, että mä oon
rajoittanut täältä AF-menetelmiä. Mulla on yleensä pelkästään pistetarkennus ja tää kasvojen seurantatarkennus päällä. Eli sit kun mä oon täällä kuvaustilassa, niin mä pystyn lennosta yhdellä napin painalluksella vaihtaa tarkennusaluetta. Eli mä laitan se silleen kun mulla aina se on. Eli tuo pois. Eli kun mä oon kuvaamassa vaikka häitä, mä kuvaan jotain henkilöitä, kenen kasvot mä haluan, että ne on kuvissa, niin se hoituu ihan sillä, että mä pidän tätä perusmoodilla. Ja sit jos mä haluan vaihtaa pistetarkennukseen, niin se on täältä yksi napin painallus, näin. Yhdellä napin painalluksella mä pystyn vaihtaa kasvojen tunnistuksen tai silmäntarkennuksen ja sitten pistetarkennuksen välillä. Tokihan tää rajoittaa multa pois käytöstä kaikki nämä muut, mutta mä en oo oikeastaan itse mitään näistä muista tarvinnutkaan. Nämä laajennetut alueet sun muut, niin en oikeastaan. Et sanotaan, että jos mä lähtisin kuvaamaan vaikka lintuja tai urheilua, niin varmaan sit näitä alueita tulisi käytetty enemmän, mutta en ole toistaiseksi niitä hirveästi tällä rungolla kuvannut, niin ei ole ollut tarvetta. Asentokohtainen tarkennuspiste, eli kun käännät kameran pystyyn, niin se pystyy sitten tarkennus pysyy siinä, vaikka käännät sitten takaisin, niin se vaihtaa sen pisteen aina, se muistaa sen, mikä sulla on ollut. Sitten mennään eteenpäin. Toistotietojen näytöt. Täältä sä saat säädettyä, mitkä vaihtoehdot sulla on päällä, kun sä katsot kuvia. Sä voit vaihtaa, että mitä siellä on nähtävissä. Mennään eteenpäin. Elikkä sitten ollaan täällä ekotilassa. Mulla on tää ekotila pois päältä ihan sen takia, koska mua haittaa se, jos akku kuluu vähän nopeammin. Mä en halua, että tää laite poistaa yhtään poweria multa. Eli mä haluan, että se toimii niin nopeasti kuin vaan mahdollista. Samasta syystä mulla on virransäästöt aika lyhyet. Mulla on näyttö menee pois päältä minuutin jälkeen, virta pois 3 minuutissa, etsimen aika 3, tai siis minuutti myös. Nää on ihan sitä varten, että mun ei tarvii, jos mä oon keikalla kuvaamassa, niin mun ei tarvii välissä sammuttaa kameraa, vaan se riittää, että mä jätän sen roikkumaan kylkeen vasten, niin minuutin päästä se ei oikeastaan syö enää virtaa ollenkaan. Näin se on vähän nopeampi sitten hyppää taas käyttämään. Sitten seuraavat asetukset, mulla on täällä videojärjestelmän, mä oon laittanut NTSC-hen, eli jolloin mä näen videoasetuksissa mä näen 30/60/120 freimiä, en 25/50/100. Mä oon vaan tykästynyt 30/60 niihin. Kosketusohjaus normaali. Mä luulen, että talvella tää herkkä voi olla hyvä, jos hanskat kädessä käyttää. Äänimerkki on toinen, mikä mulla on pois sen takia, että mä tykkään kunnioittaa muita ihmisiä. Eli kun mä oon kuvaamassa vaikka häitä tai mitä tahansa, missä on hyvä olla vähän hiljempaa, hautajaiset ja muut, niin se on ihan kiva, että se kamera ei koko ajan piipitä silloin, kun tarkennus kohdillaan. Sitten HDMI en ole niitä muuttanut. Kuvaustietonäyttö. Täältä mä oon laittanut ristikkonäytön päälle ja histogrammin. Samoin tää on muistaakseni valmiiksi jo päällä, eli tää pystyetsin näkymä tarkoittaa sitä, että kun sä käännät kameran pystysuuntaan, niin se kääntää tekstit myös pystyyn, jolloin sun on helpompi niitä lukea. Sitten langattoman tiedonsiirron asetukset. Tää on ihan loistava, mistä mä en ole paljon kuullut puhetta. Eli Canon EOS R:llä sä pystyt käyttää automaattista tiedonsiirtoa, eli kun mä oon ottamassa keikalla kuvia, niin mä voin, jos mä haluan, varmistaa nyt sen, että ne kuvat menee myös johonkin talteen, kun on vain yksi muistikortti, niin mä voin kännykältä avaa Camera Connect-ohjelman ja laittaa sieltä automaattisen kuvasiirron päälle, jolloin joka ikinen kuva, minkä mä otan, siirtyy lähes reaaliajassa suoraan puhelimen muistiin. Eli jos mulla on puhelimessa tyhjä muistikortti, niin mä pystyn periaatteessa sen pitää sit backupina. Mikä siinä on myös kätevää, niin on se, että silleen saa todella nopeasti kuvat liikkeelle, jos niitä tarvii saada esimerkiksi, no sanotaan, että viimeaikaisia juttuja, esimerkiksi Linnan juhlista on ilmeisesti toimittajat lykännyt about suoraan kuvat liikkeelle, eli siellä toimisi erittäin hyvin. Sanotaan, että kirjoittajan tai nettiin laittavan toimittajan puhelimeen olisi yhdistetty mun kamera, jolloin ne siirtyisi suoraan hänelle. Hän saa niin kuin lähes reaaliajassa niitä kuvia lyötyä, mihin ikinä käyttöön tarvitseekaan. Toinen, mikä näissä asetuksissa on hyviä, kun mulla on täällä Bluetooth-toiminto päällä ja Wi-Fi-asetukset päällä, ne on periaatteessa koko ajan käytössä, mutta ne ei ole aktiivisena. Eli esimerkiksi nyt mä voin demonstroida, että kun mä sammutan kameran,
No niin, nyt kun mä avaan täältä tämän Camera Connect-ohjelman, kameran pois päältä, mulla on kamera, mä pystyn silti täältä etänä esimerkiksi sängystä selata repussa olevan kameran kuvia. Se käynnistää sen, vaikka nappi on edelleen off-asennossa. Eli tonne syttyy toi wifi, kamera edelleen off-asennossa. Ja sitten mä pystyn selata täältä, mitä mä oon kuvannut, ja siirtää niitä langattomasti puhelimelle. Tää on mun mielestä ihan älyttömän kätevä toiminto. Ja mitä on tullut käytettyä ja tulee käytettyä paljon. Mennään eteenpäin. GPS-laiteasetuksia en ole säätänyt, en ole nähnyt tarpeelliseksi. Sitten toimintojen lukitus. Mä olen tuohon lukitukseen laittanut kaikki rullat. Eli mä en halua silloin, jos mä laitan täältä lukitussäätimet kiinni, niin mä en halua, että mä pystyn säätämään aukkoa tai valotusaikaa. Se on hyvin yksinkertainen. Mukautetut kuvatilat. Niistäkin voisi tehdä vaikka oman videon melkein, mitä mä tykkään niissä pitää. Mä tykkään, että mulla on siellä esimerkiksi haarukointiasetukset valmiina, jolloin mä pystyn ihan moden vaihtamalla täältä näin heittää käyttöön ne asetukset, mitä mä haluan. Eli esimerkiksi haarukointi HDR-kuvia varten. Aikaisemmin mä kuvasin paljon lintuja, mulla oli monesti kamera mukana pitkän putken kanssa autossa, jolloin mä pystyin nopeasti heittämään säädön vaan suoraan vaikka C3, jolloin siinä oli lentävän linnun osuvat asetukset sopivasti. Täältä sitten katsotaan, mikä on seuraava, mitä mä olen säätänyt. Mukauta painikkeita. No niin, tää on se varmaan, mihin mä oon eniten säätänyt. Eli ensimmäisenä täällä on tää niin sanotusti laukasin nappi. Eli tämän laukasin napin, kun mä painan puoleen väliin, niin se lukittaa valotuksen. Ja sitten kun mä painan sen loppuun, se tietenkin ottaa kuvan. Eli se ei mulla tarkennus tapahtuu pelkästään takanapista. Mennään siihen kohtaan. Eli valotuksen lukitus pelkästään on mulla täällä. Jolloin kun mä oon kuvaamassa, niin mä painan napin puoleen väliin, se lukittaa valotuksen ja kertoo, mitä tuossa kohdassa, siinä kohdassa, missä mulla oli, niin paljon mulla tarvitsee olla valotus siihen. Seuraavana videonappi. Tämähän nyt on mulla edelleen ihan samalla asetuksella, eli se rupeaa automaattisesti kuvaamaan. Muistaakseni Custom 3 videoasetuksilla. Mulla se on säädetty näin. Sitten täällä on tää MFN-nappi, joka mulla on tosiaan, se vaihtaa suoraan niiden AF-menetelmien välillä, eli sen kasvotunnistuksen ja pistetarkennuksen välillä. Sitten seuraava on tää valo. Pieni hehkulampun kuva. Se antaa mulle tuolta Dial Function -säädön. Eli kun mä painan tästä, niin mä pystyn täältä valita eri kuvausmoodien välillä, jatkuva sarjakuvauksen, ajastimen tai kertalaukaisun välillä. Sitten on valkotasapaino, salaman korjaus, tehon korjaus, sitten mulla on valotuksen korjaus sekä mittaustapa siellä samassa napissa. Eli ne pystyy täältä lennosti nopeasti tätä nappia painamalla vaihtaa. Sitten sen jälkeen meillä on täällä Mode-nappi, mistä vaihdetaan eri kuvaus- ja videokuvausasetusten välillä. AF on, siinä mulla on ihan vain automaattitarkennus siinä napissa. Sitten tämä tähtinappi täällä sivussa. Tätä kun mä painan pohjassa ja käännän täältä ylärullaan, niin mulla vaihtuu iso. Se on siinä niin kuin pikavalintana mulla, koska tässä erillistä ison säätönappia tässä kamerassa ei ole, niin mä oon laittanut sen tohon. Sen alapuolella oleva tämä nappi. Siitä mulla vaihtuu jatkuva ja kertatarkennuksen välillä. Eli tää on myös lennosta todella nopea vaihtaa. Mä pystyn valita sen kumman mä haluan sieltä todella helposti ja nopeasti. Seuraavana on nuolinäppäimet. Niistä mä oon laittanut, että saa tarkennuspistettä vaihdettua. Tarkennuspistettä lennosta suoraan noilla nuolinäppäimillä ja set-nappi palauttaa sitten tarkennuspisteen keskelle. Videopuolella mulla on muuten sama, mutta tää mistä vaihdetaan servon ja one-shotin välillä, niin se pysäyttää servon videokuvauksessa ja jatkaa sitä. Se on kätevä. Sitten valitsemia, eli mulla on täällä päällä olevassa rullassa mulla on valotusaika, tässä taaemmassa mulla on sitten aukko. MFN-palkki eli touch bar, mistä ihmiset on vähän ollut ihmeissään, että mitäs tästä nyt olisikaan mieltä. Mulla on itselläni siinä, mulla on
Mä oon mukauttanut nää itse ihan kokonaan, eli se on mulla lukittu, eli mun pitää hetki pitää nappia pohjassa, jolloin se aukeaa. Mulla on ihan sivuille scrollattuna pyyhkäsemällä mä saan säädettyä isoa lennosta. Samoin sitten vasemmalle näpäytys tuo histogrammin näytölle kautta etsimeen ja oikealle näpäytys digitaalisesti suurentaa etsintä tai kuvaa. Eli mä näytän tästä miten ne toimii. Eli sivuille säädettynä se on iso. Vasemmalle näpäytys tuo histogrammin, oikealle näpäytys zoomaa. Nämä on oikeastaan ne mitä mulla on käytössä. Mä ottaisin mieluummin ton tilalle rullan tai 2 nappia, mutta Canon nyt jostain syystä päätti, että tää on hyvä juttu, niin ne on nyt sitten sen laittanut siihen. Se on selkeä. Sitten mulla on täällä asetuksissa ota kuva ilman objektiivia, joka on sen takia päällä. Kun mä käytän adaptereilla, missä ei ole sähköjä, niin mä käytän noita M4-2 ja Pentax K ja muita vanhoja manuaalisia linssejä, niin ne ei toimi. Eli sä et saa otettua kuvaa, ellei tää asetus ole päällä. Noin, sitten päästäänkin tänne mukautettuihin käyttäjän omiin valikoihin. Eli mulla on täällä pari vaihtoehtoa. Mulla on stillit ja videot. Stillit kohtaan mä oon laittanut tosiaan tämän välkynnän poiston nopeasti vaihdettavaksi ja äänettömän sulkimen, niin kuin mä aikaisemmin sanoin. Sitten mulla on akun tiedot, mistä mä nopeasti näen, mikä on mun akun tilanne. Sitten mulla on tarkennusopas, minkä saa päälle pois. Samoin kuin langaton tiedonsiirto, eli saa nopeasti laitettua Wi-Fi-asetuksia uusiksi, jos tarvii, ja rajaus. Eli jos haluan käyttää croppia syystä tai toisesta. Esimerkiksi kun kuvaa vaikkapa timelapseja, niin se rajaus on vähän niin kuin ilmaisia millimetrejä siinä, mikä on ihan jees. Sitten videopuolella mulla on ihan videon laatu, eli mä voin tosta lennosta vaihtaa kuvaanko mä 4K, Full HD ja framerateja. Samoin mä voin laittaa tuon digitaalisen kuvavakauksen päälle tai pois, tai sitten korkean ton, anteeksi, tämä nopeutettu video, siis tämähän on timelapse-video, anteeksi, sekoitin sen tuohon 120 framein kuvaan hidastusvideoon, mutta tämä on siis tosiaan timelapse-kuvaukseen. Ja sitten on log-asetukset. Et siinä on oikeastaan niinku asetukset, mitä mä tähän kameraan itse olen tehnyt, miten mä oon saanut tän itselleni sopivaksi. Tässä on, tää on mun mielestä hyvä. Tää on, joku sanoo, että se ei tykkää, että tuossa napissa on toi, mutta itse siihen, jos vertaat tätä suoraan tehtaalta otettuihin nämä asetukset ja suoraan tehtaalta tulleeseen kameraan siis, niin se on mun mielestä tosi kömpelö käyttää silleen, mitä se tehtaalta tulee. Et sulla on iso pitää kaivaa täältä jostain menusta ja muuta, ja kaikki muutenkin on vähän vaikeasti saatavilla. Mulla on nyt itselläni sillä, että mä pystyn lennosta lähes silmät kiinni vaihtaa mitä tahansa tarvittaessa ja todella nopeasti. Mutta hyvä, ei mitään. Pyöräytetään vielä kamera ympäri, otetaan tuohon vähän loppuhöpinöitä vielä. No niin, siinä oli miten mä säädin itse mun EOS R:n itselleni sopivaksi. Mä toivon, että sä sait jotain irti noista mun säädöistä ja mun vinkkeistä. Jos jäi jotain mietityttää, niin pistä kommenttia tuohon alas. Tai laita viestiä, niin voidaan höpistä sitten lisää. Kiitos kun jaksoit katsoa videoa tänne loppuun asti. Ois kiva, jos jäisit seuraavaan kanavaan, eli tykkää videosta ja pistä subscribe, niin näet mitä mulla ensi kerralla asiaa. Hyvä. Kiitos sulle ja hyvää päivänjatkoa.